päivää. Päivää. Ja istumaan, olkaa hyvä. Mikä teitä vaivaa? Kun minulla on ässävika. Ja se vaivaa teitä. No kovastikin. Kovasti. Minä en uskalla enää esiintyä missään. Minä olin valtuustoehdokas ja sitten iski tämä. Minun elämäni on kuulkaa yhtä tuskaa. No voi. Sitten minun vaimonikin hylkäsi minut. Etsi itselleen jonkun sujuvapuheisen lihaksikkaan hirkkuleksen. Minä tunnen kuulkaa ostoskeskuksissakin ihan silmänpiston selässäni. Minä en ole moneen viikkoon voinut syödä mitään muuta kuin tilauspizzaa, frutti di Maria, vain sen takia, että siinä on niin vähän ässiä. Kyllä teillä on pirullinen tauti, hyvä herra. Minä kirjoitan teille nyt lähetteen puheterapeutille kerta kaikkiaan. Kiitos. Ei kestä. Puheterapeutti. Unohdinkohan ehkä mainita, että tämä on pirullisen tarttuvaa sonttia. Minä olen saanut sen suoraan Tallinnasta. Perkele soikoon. Virpi, tules tänne. Kuule, tilaisitko Virpi nyt 2 aikaa puheterapeutin? Kyllä, herra lääkäri. Saakevi soikoon. Nyt tämä homma hoivetaan kertaheitolla. Näkeviin. Kiitos. Te varmaan ymmärrätte, miten merkityksellistä tämä on minulle. Kyllä minä ymmärrän. Virpi perhana, tässähän potilaat paranee ihan käsi. Jaa, miten se nyt sitten ottaa, kun ihan koska tiiä... Mitä? Sanoin, että miten se nyt sitten ottaa, että... Perhana, nyt meni kuuvo.